Terve taas. Kello on 6:20 maanantai aamuna ja joille olisi taas pitäisi lähteä kokeilemaan, että tulisiko tuolta mitään. On ne parin tunnin tehokas aamusoutu ja sitten päästään taas saapi töihin lähteä sitten. Täällä nyt eilen oli ihan mahdoton tuuli ja oli katkonut puita ja sähkö tuli poikki. Tullut paljon joille lähettyä ja koska sillalta kattelee alas, niin näyttää siellä jo venneitä olevan, että aamuvirkut on lähtenyt ja taimenen pyyntiin. Mutta eipä siinä. Nyt veden rantaa ja kuntoon ja vesille. Mutta katsotaan, tuleeko sieltä mitään. Tästä saattaa tulla sitten koko mittainen lähetys etteneen alusta loppuun.
No niin, siinä ei mennyt kauan aikaa, että ihan tämmönen parin kolme kiloa möllikkä siihen otti kiinni. Että hieno homma. Tämmösen keltaisen, mikä tuokin on samanlainen, niin tekkii noita nyt tästä useamman mukaan. Joo, nyt mä pistän filmin siksi aikaa poikki, että verestän tuo ja sitten kokeillaan lisää.
No niin, siinä olisi sitten semmonen. Tähän tuo on pitkä. Vähän vajaa 70. Olisiko 3 kala? Siinähän se oli tämä aamun pikasouto, että tämmönen varttitunti vesillä ja siinähän ne on mötköt täpi. Siinä se on se päivän väri näytti oleva, että no oli tämä lyhyt ja ytimikäs video ja katsotaan seuraavalla kerralla lisää. Mutta tilaahan kanava, niin pysyt kuulolla, että mitä täällä tapahtuu. Kiitos ja hei!